Muun muassa meidän harjoittelijoille, kesätyöntekijöille ja muille, niin me tehtiin tämmöinen hyvärillä hanskassa merkkikriteeristö. Ja sen sijaan, että käydään läpi keskustellen nämä asiat, me on vähän niin kuin pelillistetty tätä tekemistä. Ja muun muassa niin kuin esimerkiksi oppimistavoitteiden asettaminen harjoittelijalle näin, niin pystytään antamaan vaan sen sijaan, että annetaan tehtäviä suullisesti, niin on annettu käytännössä vaan tämmöinen kortti tai sitten lähdetty sähköpostilla se merkki haasteena ja se on pyritty suorittaa. Sitten tavallaan iso talo, niin pitää oppia paljon asioita. Joka paikan höllä merkki on opitaan, missä löytyy valokytkimet ja kaikki muut vastaavat tämmöiset. Ja niin kuin jälleen kerran sen pelillistämisen kautta onnistuu sitten tämä oppiminen. Aina on se, että reflektoidaan yhdessä sitten, että mitä siitä nyt jäi käteen, tuliko kysymyksiä ja muuta. Ja sitten tähän niin kuin somemaailmaan liittyen, niin meillä on ollut myöskin kesäsomettajia ja tubettajia kesäpehtoorina niin sanotusti Hyvärilässä. Ja esimerkiksi tämä sitten, että niin kuin automaattisesti kun tämmöisen kriteeristön luoja antaa käyttöön harjoittelijalle, niin se on ruvennut toteuttaa sitten semmoisia asioita, mitä me toivotaankin. Ja näistähän saa palkintoja sitten jakaa kanssa, jos haluaa. Miten tämä liittyy tähän tupettamiseen ja tupeworksiin itsessään, niin me ollaan myöskin sinne pilotoitu sekä tästä kulttuurien välisen oppimisen näkökulmasta, että myöskin sitten tämän tupettamisen näkökulmasta sille, että miten me voitaisiin vähän hallita sitä, että mitä siellä jakson ja nuorisovaihdon aikana tapahtuu. Saati sitten kerätä, että nämä on toteutunut ja näitä juttuja me on tehty ja mitä me on niistä opittu. Niin muun muassa esimerkiksi tämmöinen tongue twister-merkki luotiin, missä kielen oppimiseen, eli yhteen avainkompetenssiin myöskin Euroopan unionin liittyen, niin ihan tämmöisiä simppeleitä juttuja, mitä nuoret voi katsoa, että okei, no näitä juttuja, jos mä toteutan, niin mä todennäköisesti opin jotain tästä kielestä. Sitten myöskin tämmöisiä, että miten me saadaan nuoret tuottaa sisältöä tai niin kuin kerään sisältöä meidän hankkeesta ja näin, ja tekemään sitä näkyvää, niin meillä on myöskin tämmöinen reporterimerkki. Eli tämän ansaitsee sillä, kun jossakin somemediassa esimerkiksi vaikuttaa vähän sen ja kerää kaikki noi bullet pointit, eli noi tähdet tuosta noin itselleen. Sitten vielä tähän kulttuuritietoisuuteen, niin just tämmöisiä yksinkertaisia niin kuin tehtäviä. Mä tykkään tästä hirveästi sen takia, että tämä ei määritä tai mä en tarvitse ottaa vastuuta siitä, että mitä sä opit, vaan mä otan vastuun siitä, minkälaisen oppimistilanteeseen sä joudut. Tai meet. Ja sitten tämän pohjalta voidaan reflektoida ja kerätä sitä, että mitä siitä jäi käteen. No sitten mennään, nämä on vähän karvahattun näköisiä vielä, koska nämä on nuorten itsensä tekemiä kanssa tai ideoimia kanssa. Mä oon nopeasti vienyt vaan, että sinne meidän alustaan, merkkialustaan. Mutta tähän tupettamiseen liittyen, niin valmistelutehtävänä nuoret haluaa tehdä muun muassa tämmöisen. Eli siellä, jos kriteeriä luette, niin ensinnäkin löytää sopivin kanava itselle tupettamiseen tai tiedottamiseen tai niin kuin itsestään kertomiseen. Netistä sitäkään ei määritetä, jonka jälkeen sitten jonkunlainen 30 sekunnin esittelyvideo itsestä. Esimerkiksi nämä jaettaisiin sitten yhteisesti meidän Facebookissa. Sitten toinen idea, mikä nuorilta tuli, niin yksinkertaisista jutuista lähtee, eli ne pienissä ryhmissä valmistelutehtävänä omalla paikkakunnalla aina kun tulevat, niin jollakin tavalla päättävät, että mitkä on kaikkein hauskimmat videot YouTubessa. Ei tämän kummempi juttu, mutta jälleen saadaan vähän yhteistoimintaa siellä jo lähtiissä ja sitten väittelyä siitä, että no miksi tämä on just hauski juttu, kun ne tulee, niin ne esitellään. Sitten vielä, tämä oli siis valmisteluvaihetta, mitä on tulossa, noita on paljon enemmänkin noita merkkejä. Ja sitten ohjelman aikana itsessään, te näette tuolla on, tokan päivän vikana on toi ODD. Ei, kun toka vikan päivän vikana on ODD, eli meillä on tarkoitus järjestää tämmöinen Open Doors Day, mihin jälleen kerran kututaan koko Pohjois-Karjalan koulut paikalle, ja nämä nuoret ohjaisivat siellä itse tupettamiseen liittyviä workshoppeja. Ja siihen liittyen sitten, niin no, tämä oli vielä välissä, eli yksi tehtävä, yksi merkin ansaitseminen on tämmöinen videopostcard koti, eli tärkeää myöskin se, että no okei, me pistetään ulospäin ja nettiin hirveästi mediaa, mutta että miten nämä nuoret kommunikoi kotiinsa sitten sitä kokemusta, mikä heillä on ollut. Ja käytännössä tähän on myöskin sisällytetty se, että meillä on iPad-kalustoa Hyvärilässä, niin tuo kriteerin eka tehtävä on se, että tulette Antin luokse ja opettelette iPadin traileriohjelman käytön. Eli sekin on sinne sisällytetty, että jotain uutta tarttuu. Ja sitten huipennuksena, niin tämä Media Leader Patch, tämä tullaan myöskin käyttämään esimerkiksi kaikilla vetäjillä kautta organisaatioilla, että ne
akkreditoivat tämän merkin. Eli sanovat toisin sanoen, että he hyväksyy nämä, että jos olet nämä toteuttanut, niin tämä on aika kova juttu meidän organisaatiossa. Ja tämä merkki voidaan ansaita sillä, että vetää 20 hengelle pienryhmässä media-aiheisen työpajan, siis tässä meidän Open Doors Dayssä sitten. Ja tässä on muutama näitä, mitä me ollaan jo suunniteltu ja tavallaan tätä merkkikriteeristöä luotu sinne. Enemmän ja enemmän tämä kasvaa koko ajan siihen suuntaan, että mitä kaikkea niin kuin tubettamiseen liittyen. Ja sehän voi olla ihan vallaton maailma, mutta että mitä kaikkea siihen nuoret keksii, mitä ne haluaa tehdä, niin meidän tehtävänä nuorisotyöntekijöinä on sitten tavallaan jollakin tavalla pistää ne semmoiseen raamiin, että me voidaan tehdä näkyväksi, mitä sitä on opittu tai mikä se tapahtuma oikeastaan oli. Ja siihen me pyritään. Mun aika on varmaan mennyt aika lailla. Mä mielellään vastaan kysymyksiä. Mä oon nyt 2 vuotta telminyt näiden oppimismerkkejen parissa, enkä ymmärrä vieläkään, että mistä on kyse, mutta Pokemon Go:kin pikkuhiljaa lähestyy taas niin kuin ymmärryksen tilaa, mutta katsotaan miten käy. Kiitti kovasti. Meillä on hyvin aikaa vielä parille kysymykselle yleisöstä. Mikä jäi kaivelemaan tai mietityttämään? Mullakin on kyllä pari kysymystä, mutta voi olla huonompia kuin teillä. Eikö? Okay. Vanhainen ääränä ja vannoutuneena kyynikkona kysyisin siitä, että mun mielestä mahtavaa, että nuorisotyön piirissä tunnistetaan oppimista erilaisilla tavoilla. Mutta mihin te olette törmänneet siinä, tai oletteko käynyt keskustelua tämän formaalin oppimisen puolen kanssa, eli käytännössä koulujen kanssa siitä, että miten se suhtautuu sitten tämmöiseen formaaliin oppimiseen? Me tällä hetkellä luodaan muun muassa Nurmeksen yläkoulun kanssa omia merkkikriteerejä myöskin. On aloitettu tekemään sitä, että heidän jotkut kurssikokonaisuudet, esimerkiksi osasuorituksia niistä ja näin, jotka on myöskin niin opetussuunnitelman mukaisia, niin pystyttäisiin myöskin esimerkiksi Hyvärilässä toteuttaa jossain aktiviteetissa ja näin. Eli näissä merkeissä on se hyvä, että siihen voi ottaa tavallaan, mähän voisin ottaa vaikka yliopiston proffan sanomaan, että tämä on muuten hyvä juttu ja että hän hyväksyy tämän niin kuin oppimiskokemuksena. Mutta jos siihen rakentamiseen, merkkikriteeristien rakentamiseen otetaan mukaan myöskin näitä toimijoita, kuten kouluja ja muuta, niin siinä on paljon potentiaalia. Toinen, jos ei edelleenkään muilla ole, niin kun olette KV-kuvioita virittäneet, mä oon itse huomannut, mä oon tehnyt digitaaliseen osallisuuteen liittyen paljon KV-juttuja, niin siinä yllättävän isoja kulttuurieroja ja niin kuin toimintatyylissä eroja eri maiden välillä, niin ootteko tässä vaiheessa prosessia vielä ehtinyt törmätä eroihin tämmöisen oppimisen tunnistamisen kanssa? Sehän on kaikkein herkullisinta kaiken kaikkiaan, tai siis siinä mielessä, että totta kai tulee ihan niin kuin kaikessa muussakin tekemisessä kulttuurieroja ja näin, mutta en mä näkisi, että se on niin kuin häirinyt ihan hirveästi ja oikeastaan suurin ongelma, mikä nyt esimerkiksi irkkujen kanssa on, niin toi badges-sana viittaa johonkin hyvin lapselliseen heidän mielestään, että se ei niin kuin toimi tässä merkkikriteeristössä, mutta ei muuta oikeastaan tullut semmoista. Hyvä, kiitos oikein paljon Antille.